mä oon pelannut 4 vuotta Veikkausliigassa ammatikseni jalkapalloa yläasteikäisen. Mä skootteri bensarahojen perässä päädyin erotuomari touhuun. Erotuomariksi voi lähteä kuka vaan, joka on kiinnostunut lajista ja pystyy liikkumaan. Erotuomari arkee tältä tasolla, missä itse toimi, niin kuuluu ihan normaali siviilityö ja noin 6-7 harjoitustapahtumaa plus pelit päälle. Parasta erotuomarityössä on olla osana peliä, olla osana kuningasjalkapalloa. Tällä hetkellä mä vihellä Veikkausliigas ja Euroopassa on päässyt viheltään Eurooppa-liigaa ja konferenssiliigaa. Valitettavasti erotuomarilla huutelu esiintyy. Ja ymmärrän, että varsinkin nuorilla tuomareilla se voi olla alkuun tosi kova paikka, mutta Palloliitto on ruvennut tekemään tosi paljon töitä sen eteen, että me saataisiin kitkettyä se pois. Tällä tasolla vaikeita päätöksiä tulee, kun peli nopeutuu, pelaajat nopeutuu, ne on taitavampia, teknisempiä, niin silloin ihmissilmä ei välttämättä näe aina oikein. Jalkapalloottelua ei pelata ilman, että joku viheltää sen käyntiin. Tutustu erotuomaritoimintaan ja lähde mukaan.